Terve. Mitäs kuuluu, Jaska? Tänne helmikuun. No, hyvähän tässä. Joo. Tässä on mennyt isäni helmikodissa. Tässä helmikuun alussa 2017. Niin. Mitäskö on kahvit ja ruuat maistunut? Onko ne hyviä ollut? Kyllä ne on. Joo. Syötäväksi ne on tehty. Joo, just. Hyvä on kuulemma ruoka ja kahviin menettelee. No eipä sinne sitten mitään. Niin. Siinä oli tuo. Eipä tämä Joo. Ja musiikki on sulla on täällä radio ja onko ollut hyvää musiikkia? on. Joo, hyvä. Ja mitä radiosta kuuluu, niin sitten tulee aina, kun en minä istu paketissa. Joo. No hyvä. No niin, tällainen tämä on tämä Jaskan, minun isäni, huone täällä Helmikodissa. Täällä on meikäläisenkin kuva, kun oli liikennelaitoksella aikoinaan. Eipä muuta näin täällä pärjäillä, että just, no niin. Veera on tuolla nukkumassa. Tossa puolella. Joo.